ensimmäisen ensipurasu-episodin pariin. Ensimmäiseksi peliksi päätin valita Xbox 360-sen Dead Rising-pelin. Sitä on tullut nyt pelattua se semmonen parisen tuntia ja siitä keskustellaan sitten vähän sen. Ensinnäkin pelin juoni noin lyhkäisyydessään on, että sä oot freelance-valokuva-journalisti Frank West, joka on kuullut, että tällaisessa Coloradon pikkukaupungissa on tapahtunut jotain. Frank ei tiedä mitä, mutta itsellensä sitten helikopterikyydin sinne nakkaa ja kopteri heittää Frankin tämän ostoskeskuksen katolle ja jättää Frankin sinne hengailemaan 78 tunniksi ja sanoo, että jolle to katolla sitten sen jälkeen, niin Frank jää ostarille. Tästä peli lähtee ja siellä tapahtuu sitten ilmeisesti kaikenlaista 72 tunnin aikana. Mitäkös positiivista mä sitten löysin siitä tämän kahden ensimmäisen tunnin sisällä, niin oli ainakin pelin aikarajat, jotka mä pidin positiivisena asiana, mikä on erittäin mielenkiintoista. Yleensä mä vihaan aikarajoja. Valokuvaaminen, erittäin siistiä. Sitten oli tämä, mitä siellä on näitä ihmisiä, niin niitä täytyy viedä turvaan. Se on aika siisti juttu. Ja sitten vielä pelin aseet. Nämä neljä asiaa oli positiivista. Ensinnäkin aikarajat. Niin tämä 72 tunnin aikaraja, mikä siinä on, niin se luo semmoisen niin kuin paniikin tunteen, kun sä pyörit siellä mestoilla. Sä voit katsoa vasemmalle painamalla rannekellosta sillä ja koko ajan tik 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 tik, siinä menee kello. Se on jotenkin semmoinen törkeen siisti juttu, että se niin kuin kello käy koko ajan ja sitten se niin kuin luo just semmoista pientä paniikkia, että perkele, tässähän on kiire pyöriä täällä. Ja siinä saa vähän matkaa, kun sitä alkua pelailee, niin semmoisen walkie-talkiin, jolla sitten tämä mestan huoltomies aina välillä sitten sulle kilauttelee, että se on nähnyt valvontakameroissa jotain populaaria pyörinässä ympäri laitosta, milloin missäkin saattaa olla, missä sattuu paikkoja, ja sitten näillä tehtävilläkin on aikaraja. Että jollei kerkiä näiden hebojen luo ajoissa, niin ne ilmeisesti zombit ne sitten syö. Niin sekin luo tämmöistä kauheat paniikkia siihen, että kenet sä lähdet pelastamaan ekana. Se on niinku mun mielestä tosi siistiä systeemiä. Ja siellä on zombeja siis helvetisti paljon. Niin se niinku joutuu panikoimaan. Se luo kyllä hienoa fiilistä. Siinä saa sitten vielä ihmisiltäkin jotain tämmöisiä case-fileja. Mä sain näitten niinku walkie-talkie-tehtävien lisäksi niinku juttelen. Tuli niinku näitä tämmösiä pelin juonitehtäviä, niin niissäkin oli aikaraja, että sitten pitää vaan niinku katsoa, että missä on vähiten aikaa jäljellä, niin koittaisi niinku sen tehdä eikä pois, että saisi kaikki pelastettua. Erittäin siistiä. Ja sitten tämä valokuvaussysteemi. Voi helvetti, se on niinku ehkä parasta antia, mitä tossa niinku kerkes näkee tässä tähän mennessä. Sä voit napsia kaiken maailman valokuvia tietysti. Voit ottaa vaikka satana huonekaluista, mutta niistä nyt ei saa pointseja. Siinä niin kuin pointseja saa sen mukaan, kuinka brutaaleja otoksia sä otat. Tai sit voi olla tämmösiä niin kuin hellyinen osoituskuvia, jos siihen vaikka joku pariskunta ottaa haalia. Tai sitten oli jotain sexy shotteja, mutta mä en itse oikein kerennyt vielä napsiin, kun vähän niin kuin tämmösiä brutaaleja kuvia. Mulla kerkes tulee yksi semmonen kohta, missä niinku semmonen vanha pariskunta vähän halaili, mutta en kerennyt nappaamaan valokuvaa siitä. Ja tämä niinku on se
miksi toi valokuvaus on niin siistii, että sun täytyy elää hetkessä, niin sun täytyy olla tosi niinku valppaana justi, että jos tapahtuu just jotain, niin äkkiä snapshotti täytyy napata, että periaatteessa jos sulla on vaikka just joku hahmo, kaveri siinä messissä, ja se vaikka on siellä vetäsemässä pesarilla jonkun saakeli zombin päätä helvettiin, niin sulla on niinku, sä oot siinä vieressä, ja siitä. Niin se on niinku mun mielestä ihan törkeä hienoa, siitä saa sitten experience-pisteitä, millä saa sitten leveleitä. Aivan siisti, parasta ikinä. Ja sit tosiaan tää guestaaminen, niin periaatteessa niin sanotusti, kun siinä niitä hahmoja siellä ostarilla tapaa ja niitä täytyy ruveta sitten niinku viemään turvaa, niin se on kans niinku mun mielestä hauskaa, että mitä mä kerkesin sitä näkee, niin siinä kaksi semmoista vanhusta, niin ne nyt oli tosi helppo jäädä. Ne oli niinku ihan helvetin lähellä sitä turvahuonetta, niin ei siinä oikeastaan ollut kuin vaan äkkiä taluttaa ne sinne ja sitten nappas helpot experience talteen, mutta sitten mä kerkesin siinä vielä semmoisen rouvan, jonka se ei aluksi meillä lähtee mun messiin millään, se itki semmoisen pöydän takana, että aa, minun lapsossa niin sitten mä ajattelin, oo, mä tsekkaan ja mä lähdin sitten tietysti tsekkaan ja sitten ilmeisesti mä en itse kerinyt sinä huomaamaan tappelutemmellyksessä sun muussa, että perkele sen tytär sitten taisi telata. Ja palasin takaisin tämän rouvan luo siellä ja sitten se olisi jäänyt mielellään sinne kyhnyttää ja itkemään vaan. Mä sanoin, että ei perkele, että nyt lähetä. Ja nyt se lähti mun messiin sitten tietysti, mutta se oli niin itkun tuhrunen rouva, että ei se muuta kuin lonkas vaan siellä mun perässä sillä hitaammin kuin zombit, saatana. Niin. Kaikki zombit oli sen kimpus koko ajan ja mun täytyy sitten hakata niitä zombeja siitä, että jumalauta ei tästä tullut yhtään mitään. Mut sitten huomasin siinä, olin hakannut siitä miljoona zombia sen ympärillä pois, että kato saatana, sen pystyy heittämään niinku reppuselkään sen rouva. No että no nyt! Mä niinku aluksi säikähdin, että ei jumalauta, tää ei olekaan niin siisti homma tää niinku talutustouhu, että jos tää on tämmöstä, että niinku mä joudun koko ajan vaan mätkii niiden talutettavien ympäriltä zombeja pois, että ne ei niinku itse osaa yhtään mitään. Mä ajattelin, että niiden tekoilu on ihan paskaa. Mut sitten, kun mä huomasin, että okei, se on tommonen, niinku, että jos se olisi ollut vaikka joku rampa tai joku muuten, että siitä olisi vaikka purastu jalka tai jotain muuta, niin sitten mä ajattelin, että okei, siisti, sen pystyy sitten niinku itse kantaa turvaan. Niin se taas oli se, että oh yeah. Et kyllä se oli siisti juttu kans. Ja sitten siinä nyt oli nää, mitä mä oon kerennyt pelastelemaan sieltä niitä tyyppejä. Tätä, joka mä reppuslaissa vein, en kyllä kerennyt pelastaa, mutta se oli siisti. Ja sitten vielä tämä neljäs siisti juttu, nämä aseet. Niin se on niinku ihan törkeen siistiä kans, kuinka helvetin laaja variaatio siellä niinku on aseita. Siellä oli pesäpallomailoja, jalokiviä, puukkoja, käsiaseita, tuoleja, kassakoneita, kukkaruukkuja, laatikoita, semmosia Finlaman näköisiä juttuja, sitten oli hyllyköitä. Siinä periaatteessa pystyy nostamaan vähän kaikenlaista. Mä en tietysti kerennyt ihan kaikkea vielä läpi käymään, mutta siellä oli punttisaleja, siellä oli kahviloita, kaikenlaisia lelukauppoja, siellä oli hirveästi kaikenlaisia erilaisia kauppoja, niin sieltä varmaan pystyy noukkiin vaikka minkälaisia asioita niin kuin itsellensä aseeksi näitä zombeja vastaan, niin ihan sairaan siistiä, että niin kuin pystyy käyttämään vähän kaikenlaista, miten käsiin sitten saadaan. Sen mä huomasin kyllä, että esimerkiksi nämä jalokivet, niin ne ei tappanut zombeja, mutta kun sä heitit niillä, niin ne sillä lailla vähän niin kuin otti takapankkia ja saattoi vaikka liukastua ja olla se, mutta että kaikki aseet niistä ei varmaan tapa. Mutta sä pystyt kuitenkin sitten vähän helpottamaan sun omaa liikkumista sillä, että sä vähän häiritset nyt zombeja. Siellä oli jalkapallo itse asiassa, korkokenkillä mä hakkasin satana nyt zombeja. Mä luulen, että jalkapallolla ei pysty varmaan tekemään niinku mitään lämää niihin, mutta sillä saattaa varmaan pystyä esimerkiksi, jos siellä on joku oven eessä kauhealama zombeja, niin mä luulen, että voi hämätä zombeja heittämällä sen pallon. En kokeillut, mutta
olettaisin näin. Et niin kuin se on mun mielestä kans aivan törkeä siistiä. Mut sitten tossa nyt oli nää 4 niin kuin siisteitä juttua, mitä siinä kerkes näkemään. Jos sitten pikkusen muutama semmonen vähän ei niin mukava juttu, mitä siinä kerkes näkeen, oli juoksunapin puuttuminen. Se oli niin kuin mulle ehkä se isoin miinus tällä hetkellä, kun se ukkeli jolkottelee, niin jotenkin sillai se animaatio näyttää just siltä, että se juoksis. Mut silti se on niinku semmoista ihan törkeen niinku lötystävän olosta se liikkuminen. Et se olisi ihan kiva, jos siinä olisi ollut joku sprinttinappi. Et se olisi ollut sitten vaikka joku mittari, että se juostessa menee sellai ja sit se äijä on sellai mä en jaksa enää. Ja sit se ei ollut hetken aikaa odottaa, että se sprinttimittari nousisi takaisin. Mut se olisi semmoinen just, että se pelastaisi sut jostain tukalasta tilanteesta, sitten sä pääsisit niinku jostain välistä nopeasti juoksemaan. Levelien mukana siinä kyllä saa juoksunopeutta lisää, mutta ei se niin kuin kerennyt mulla, taisin 3. levelille maksimissaan päässä siinä, niin ei se kerennyt niin kauheasti mun mielestä sen juoksunopeus kasvamaan. Et saa nähdä tietysti sitten, jos peli joskus vetää kokonaisuudessaan, niin että kuinka paljon se nousee. Ja sitten toinen kanssa tämmönen aika lievä, mutta niin kuin näin ainakin pelin alkumetreillä häiritsevä juttu, käsiase. Kun siinä on nämä kaikki muut aseet justiin, mistä mitä tuossa luettelin, niin se on aika selkeä juttu, että sinne päin missä sun hahmos pää katsoo, niin kun sä painat hyökkäysnappia, niin sillä se vetelee justiin sinne päin, missä viholliset heilu. Mutta jos zombi on tässä mun edessä ja mulla on käsiase ekuipattuna ja mä painan sitä perkeleen ammusnappia, niin se tyyppi saattaa vetää flof tohon suuntaan. Mutta mitä vittua? Mistä se sen niinku repäsee? Se on niinku aika erikoinen juttu. Et pitäisikö siinä sitten olla jotenkin kauempana niistä zombeista, jos käsiaseella haluaa niitä loihmia vai mitä ihmettä? On siinä sitten tietysti tää niinku semmonen tarkkuusammuntamoodi, että painaa sitä takatriggeriä, niin tulee tietysti tää mode päälle. Mut siinä modessa crosshairi liikkuu aivan törkysen hitaasti, jota mä en kyllä tarkastanut, että saako sitä optionsista helpotettua, siis niin kuin vähän nopeutettua, mutta siltikin se on siinä semmosessa hektisessä zombien mättäämisessä, kun zombeja tulee ovista ja ikkunoista saatana selässä ja edessä ja sivussa, niin ei siinä oikein semmoisen tarkkuusammuntamodeen viitti edes yrittää. Vaikka tietysti niitä ammuksia ei välttämättä haluaisi tuhlata niin kuin tommosiin perus-zomboideihin, mutta en mä tiedä, onko siinä edes paljon mitään muita zomboideita siinä pelissä. Niin se oli semmonen kans vähän häiritsevä, se saattaa kans niinku sitten helpottaa pidemmässä pelailusessiossa, että siihen tottuu siihen touhuun. Se oli vaan minor miinus kanssa. Ei siinä oikeastaan ollut kuin noin 2 tuommoista pientä miinusta. Elikkä näillä näpysköillä näkyisi, että positiivisia asioita oli paljon enemmän mitä negatiivisia. Joten tästä pääsemmekin siihen, kannattaisiko tämä peli sitten ostaa? No, kyllä mä sanoisin, että se mitä mä itse maksoin tästä pelistä oli 9 € Kirpputorilla tässä lähellä, niin todellakin erittäin niin kuin mielenkiintoisen oloinen peli. Suosittelisin kyllä hommaamaan, varsinkin tällä niin kuin nykyhinnalla, missä se pyörii. Tulevaisuudestahan ei voi tietää, mutta tuskin se nyt tulee mihinkään taivaallisiin hintoihin nousemaan. Olettaisin näin.
että tuota, jos sen tuolla alle 10 euroa nappasen Xboxille ja semmoinen kone löytyy, niin menkää nyt ihmeessä nappaamaan, jos vähänkin tämän tyylinen peli kiinnostaisi. Ettei. Kyllä. Ja sitten. Tässä oli tämä ensimmäinen ensipurasu, mitä olette tästä mieltä. Tahtoisin tuota kuulla teidän kommentteja ja mielipiteitä tästä touhusta, niin kiitoksia erittäin paljon ja se on morjenta.